Jo mä mietin, kuinka mä katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Yhteistyössä. Teemu Nurmi, 3-4 lukemat voittolaukauskisan jälkeen taulussa. Pinna tuli, mutta ei varmaan kauheasti hymyilytä. Ei oo, kyllä ihan selkeästi voittoa lähdettiin hakemaan. Että piste oli liian vähän, mutta ei sillä nyt enää auta. Että onneksi huomenna on peli heti, niin päästään sitten uutta matoa pistään kokkuun. No oli aika vaiherikas peli, totutulainen, paljon taklauksia, nopeata tempoa. Ensimmäisen 10 sekan jälkeen kotiyleisö sai jo sydämentykytyksiä, kun tuli Ässiltä paha tolppalaukaus. Joo, no alku oli ehkä vähän sekasta, mutta mun mielestä sen jälkeen se pystyttiin kääntämään se taas sitten vähän niin kuin meidän peliksi. Että siinä oli tiettyjä vaiheita, molemmilla oli omat hetkensä ja se ehkä kuvasti tämän päivän peliä sitten eniten. No Ässä karvasi vähän samalla tavalla kuin teet kahdella kolmella miehellä koko ajan ylhäältä kova. Muodostuiko se millaiseksi ongelmaksi? No ei, kyllä tässä nyt tiedetään miten toiset pelaa, että ei ollut mikään ongelma sen kanssa, että lähinnä nyt tuon viimeistelyn kanssa tietyissä hetkissä, niin se kun saadaan vielä kuntoon, niin varmaan saadaan parempia tuloksia. No äijä sä aikamoisen kolauksen tuossa, mutta niin kuin kuvasta näkyy, niin pieni narmuluku ottamatta taitaa olla ukko kunnossa. Joo, ei siinä purukalusto on vähän mitä on, mutta kyllä se nyt sitten ei onneksi osunut mitenkään sen ihmeellisemmin, että suuhun tällä kertaa. No sulla oli tuossa loppuvaiheessa peliä, niin mahikset ratkaistakin matsi. Joo, no just näitä, että pienissä hetkissä yksi sisään, niin sitten se olisi tosiaan kaikki hymyilisi täällä, että se on pienestä kiinni, että koitetaan vaan sitä parantaa sitä viimeistelyä tietyissä hetkissä, niin varmaan saadaan enemmän pisteitä. Ne vaikeat jaksot tulee joka joukkueelta, tänäkin oli mukavasti ylivoimaa tarjolla, niin se on sama asia varmaan. No juuri näin, että ei se, että siihen alkuun ylivoimalla ekassa erässä muutama maali, niin taas olisi eri, mutta nämä on näitä jos ja jos hommia, että tosiaan työtä tekemällä paikkoja saadaan ja koitetaan jatkaa sitä ja pistää kiekkoa verkkoon enemmän.